Päivää, eli tuossa on talvisota lähneiden muistomerkki. Ja nyt mä olen ihmetellen yhtä asiaa, eli Jepen kanssa Italikina. Mun 10 vuotta sitten olin tarhassa, opetettiin niin, mentiin suojatie pitää käsimerkillä. Nyt ei opeteta sitä tarhassa, eskarissa sitä menettiä kyyttää. On iso kysymys, mihin maailma menee. Mä näytän teille, on Raikan rannalla tämä muistomerkki. Täällä on koiria. Katso. Toisen päivänä olin armeijan kutsunoissa. Ja siinä. Eli tältä paikalla lähtivät Ylöjärven miehet puolustamaan Suomen itsenäisyyttä 13.10.1931 siinä. Eli pakko hattua nostaa. Niin, kiitos ja nähdään. Moikka.